tuolla torin viertä kulkiessani, niin kyllä siellä kaiken maailman varikset ja naakat hyvin mielellään ja juoppojen yrjejä ja huimiin vetelee. Eli muistakaa tekin lahjoittaa pienten ja nälkäisten hyväksi. Tämä on hienoa. Näen täällä paljon sellaisia suuntaan liikuttelevia kasvoja. On hyvin suuri epäilys, että te laulatte. Mutta se on kyllä totta, että jos noin moni suu liikkuu noin monessa naamassa, kyllä sitä pitäisi vähän enemmän ääntä tulla. Olen havainnut joskus. Mitäs Erkka tulla? Juu. Mikäs se on se karaokebaari, mikä on siinä Apollon ja ton klubin välissä? Mikä? Joo, joku se oli joo. Tossa on kyllä vähän semmonen ongelma, että tuolla suorituksella suurin osa teistä ei edes pääsisi jonoon vielä siellä. Sen lisäksi täällä on ihan selvästi liian nuortakin väkeä. Onko sen kysynyt paperit tiedät, kun te tulit sisään? Ai täällä on rajattu anniskelu. No hyvä. Vähän huolestun tästä nykyajan nuorison puolesta. Koska, niin. Siitä riittää huolta minulle, että kun ihmiset pitäisi yleensä niin kuin ilta toisessa perään saada laulamaan, aina niitä pitää vähän tökkiä niin kuin kepillä ja tarjota pientä porkkana. Mutta minäpä kerron näin. Eli toisin sanoen, jos te nyt aukaisitte ne monttune oikein suuriksi, päästätte ilmaa ja ääntä tuolta keuhkoista ja äänihuulista oikein julmetulla forsa. Teille kehkeytyy siinä sellainen yhteinen massasoundin ekstaattinen olo, joka yhdistää teidät valtavaksi massajoukkoälyksi.
Sitä voidaan kutsua tässä vaiheessa vaikka huonolla sanaleikillä nimellä Homo sapiens. Ja sitten keikan jälkeen voitte siirtyä sen älyn kanssa tuonne niin kaupungintaloille ratkaisemaan Turun ongelmat ja sitä kautta ehkä myöskin lopun maailman. Mutta ensin täytyy kuitenkin ottaa se ensimmäinen askel, eli teidän pitää laulaa lujaa ja yhdessä. Kävisin. No niin, tästä se lähtee. En mä oo. Ylä kerrassa kanssa. Alamme lähestyä älyjin singulariteettia Turussa. Sitä ei moni osaa odottaa, mutta se tulee tapahtumaan. Okei. Nyt sitten kun ollaan jonossa, niin pitäisi miettiä, että